Terve! Täällä on kisapäivä huomenna. Tunnelmat ovat aivan katossa. Näkyykö kamera? Kato. Vittu. Aivan liekeis. Huomenna. Nyt löytyy... Mitäpä toi näkyy tossa? Tollain suunnilleen. Löytyy veititausi vapaa. Siimat vaihdettu. Huomenna pitää vielä öljytä kelaa. Sitten jokaisesta löytyy uutta uistin kalustoa. Ja nyt pitäisi moottorikin toimia. Viimeiset kuulostat sanat. Joo, huomenna 2.50 herätys. Mennään aikaisinkaan. Ennen auringonlaskua voi olla, että kato niin kierrässä aamulla lähdetään kalaa, että unohtuu kamera, niin voi olla, että ekat kilpit tulee vasta siinä puolen päivän aikaan. Mutta ei anneta siinä häiritä. Joo. Sanotaanko, että 2 vuotta sitten, kun piti tuota palkintoa tuossa tavoitella, niin tilanne oli vittu. Aamulla herättiin, satoi lunta, satoi paskaa, oli paskat fiilikset. Ja kun lähdettiin tuossa saatana myrskyssä tonne merelle, niin moottorikis hajosi vielä. Mä lupaan näyttää pippelin ja persseen kameralle, jos huomenna sataa lunta. Please. Joo. Laittaa sitten editori laittaa semmoiset lumi-efektit tuohon, niin veti näyttää pippeli. Pitää saa pois päältä. Ja tervetuloa TAK Open päivä 1 pariin, Lokalahden osakilpailu. Minä olen Veeti Pahikkala ja tässä ovat muut osallistujat. Henkka Hesburger. Surullista. Tsong Sahor. Voitko näyttää kellon? Vittu mikä äijä. 8.12. 45 minuuttia nyt breertaa. Herätys oli 7.30. Hei, pitäisikö ottaa se herätysääni ottaa näillä? Tällä lähti meidän päivä käyntiin. Katsotaan tänne toisen makuuhuoneen puolelle. Osallistuja numero 3, Nikosin Mäntsä. Mitkä ovat tunnelmat aamusta, kun Eino herätti kaikki? No ihan vitu järkevää laittaa 7.30 herätys ja sit kattoo 45 minuuttia TikTokia. Siinä olisi se sama ollut, jos olisi 8:30 herätys ollut siitä kautta näkyviä. Mä voin vaikka olla katsomatta sitä TikTokia. Ei nyt niin taida. Mä en muista milloin vielä, kun mä oon herännyt sitä, että mä en osaa aamulla kattonut 2 tuntia TikTokia. Nyt mä nousen sängystä. Pointti. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Mitäs osallistuja 3 on aamupalana? Suklaatyynyjä, pirkka, maitoa, en muista merkkiä, mut kevyt maitoa. Ei mitään vitun maitojuomaa, mikä ei ole maitoa saatana nähnytkään. Mistä tämmöstä oot kuullut? Ne on lukenut sitä pakkausselosteesta. Mitä sulla on aamupalana? Kaarahöytälä. Wow! Terveellistä. Mulla on kans ja ne on mikrossa. Nyt on ihan vitu liian valmiit varmaan. No onhan ne vähän. Vittu tuolla on vitun gogi. Suora. Herätys.
Hyvät. Huomenta. Huomenta. Siinä on Henkan sementit. Kuulemma näillä saa talon pystyyn. Ja Sä saat pilvenpiirtäjä vaikka. siinä on suojeluhälytyksen aiheuttaja. Siinä on Veeti. Siinä on Veetin 2 banaania, jotka hedelmäkulhossa, että se näytäisi niin tyhjältä. Hedelmäasetelma. Näin. Täällä tänään. Täällä on semmonen ohjelma kuin Amerikan lapsimissit, mutta kun sulla alkaa jöpöttämään, niin hirmuisesti me pystyttäis katsomaan. Kourapuuro. Liitolin High Protein Strawberry rahka. BCAA Backup. Millainen on sää ulkona? Ai ku höllii. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Laakista. Bensa on tarpeeksi. Saatte joutsenen, niin voittaa automaattisesti. Pitäisikö ottaa vaan suoraan, että hauesta 2 pistettä, sitten jos on yli vaikka 70 senttiä, niin 3 pistettä. Yli metrin, niin vaikka 5 pistettä. Ahven 1 piste, jos on Voi vi! sun iso ahven, niin sit se on vaikka 3 pistettä. Joo, hän on. Ihan helppoa. Pitäisikö vetää uudestaan? Vittu pitää, kun mä en vetänyt sitä tuolta alta. No. Ja Toi. Mii. mä tein palovarnotin. Yläfemma. Mulle. Ensimmäinen heitto uudella virvelillä. Viimapoikki. Ensimmäinen heitto. Kelaustuntuma. No, sille on aika paljon parempi kuin Abu Garciassa. Ei nyt, Abu Garcia ei nyt vähätellä Abu Garcia, se oli hyvä. Niin, ottamatta mitään pois. Mutta tää on ihan vitusti smoothimpi. Ja ensimmäinen heitto suoritettu. Ja Palomari ei pettänyt. Se on hyvä, jos olisi tossa pettänyt, ihan vittu paska. Ei, hei. Nyt anna mun vittu iloita. Tota on kyllä vaikeeta heti. Nyt olemme meidän riviä. Oi vittu. Joo, tosiaan Savage Gearin LTD 2500 Special Limited Edition. Patriot Fireball Specialist Allround Vapa. Happy Angleri 8X. 18 millenea Patriotin peruke päässä. Toimii. Onko mitään tunnelmia meitsi uudesta vavasta? Tunnelmattoman katossa. Vittu. Mihin se otti kiinni? No se on muista, oliko ennen voisi. Pissaili paasta. Ei oikein. Pelikkiässä niin pissalipasta on vaan. Aika kova itse asiassa. On kyllä varmaan pehmettynyt, kun niin paljon pissaa siellä. Ei se kova. Ja laita yleensä tänne. Se on pomppa. Sen takia mä
sulla olikin totta tuota. Niin. Sen kun olisit käyttänyt teiksi sulle muse. Vittu mikä äijä. Vitu 1000 kalana aloita ilman vitun pöydällä. Mikä otti? Jos on kasvi perseessä, niin mä suutun. Kato, maailman isoin kala. Voi vittu, se on kasvi. If it moves, hit it. If it don't move, hit it. Jos tää on... Joo. Se oli niin vitun aidon suuntuinen. Mä sitten hävisin heti, niin mä olin vittu. Realistic pussy with sperm. Ei se Mikä storage? Sä hepisit siinä. Taskupillu. Niin. Maastuu Bonnie ja Blue. No se on aika budjetti, jos haluaa miettii Leppäsenkin mökillä, että tarvitsee se kaivan, niin omaa semmosen Bonnie Blue ei tuu taskupilun vaan toisen kaivan vituissa. Joo. Sitten on 2 versiota, siinä on se before ja after, se 1000 miestä. Onko? On. Kylläkin. Ai vittu, mä oon jotain ottanut research oikein. No en ole. Voit myöntää. Joo. Kävin huippukihan sivuilla, kun kävin katsomassa, mitä sieltä halvalla tuo Pelaajat.com koodilla. Siellä oikeesti eka tuote oli Bonnie Blue Festa, et en vittu vitsaile. Ja se oli vaan research purposes, kun Pelaajat.com poistui, niin en ollut tilaamassa Bonnie Blue Festaa. Miten mietit, pitäisikö tilata, mutta se on ihan paha. Löytää niin. Voiko semmonen edes tuntua hyvällä? En oo ikinä testannut. Varmaan paremmalta kuin oma käsi. Erilaista ainakin. Kylmä semmonen... Pistää mikroa. Voi vittu. Lämpimällä vedellä kato. Sehän on siinä meidän kuoressa. Laittaa sinne kuoreen, kato lämmin vettä. Voi vittu. Te on kyllä tehnyt vähän research nyt kyllä. Hei. Se on huono asia. Paikan vaihtaa mitään. Mennäänkö me tuosta oli? Joo. Sitten ollaan vierailla vesillä. Tässä ollaan kerran veiten kanssa käyty ja lähtiin vittu aika nopea, kun ei tullut mitään, eli tuli niin paljon kasvia. No tuuli ihan vituiksi. Niin tuli. Meilläkin pysy tonttuinkaan, niin voit olla. Ei. Nyt sitten kun ollaan tuossa holleilla, Niin panikoikaa. niin sitten Veeti saa olla ihan vitumainen tähystäjä, että jos siinä onkin joku mikä ei lue tuolla kartassa. Kun kloppii sitten huudat ihan vitusti, koska mä en kuule, koska moottori pitää ääntä. Kyllä herra. Jollakin tuhkapohjassa. Tuukka 18 lyönyt. Yksi mun mielestä näkyy silleen pinnalla. En tiedä, en just näe, mutta näkyy ehkä jostain eri kulmasta. Että mä en tiedä, mennäänkö se tuo ankkuri jutun mukana? Vai miten se päätyi aina vetteen? Ei vittu! Ei kun meni silmään! Ajattelin, tuliko sulla... Ei tullut Bonnie Blue flashlightit sitten. Tuli. Yes! Okei, nyt hei. Ei näy! Spread them cheeks. Vittu. Sen mä haluaisin niinku filmillä sen takia, mä antoin sen sulle. Willimillä. Toikas melkein hyvä kalastaa tuo karikko tosta. Mä en tiedä, onko ihan vitun matala. Hiekkaa on tossa ihan vitusti matalinta itse asiassa. Mä alan pitää semmoista sireeniääntä kyllä, jos on kivi. Kivi. Ollaan suoraan sen päällä. Meet vähän vasemmalle, niin me päästään se ohi ihan hyvin. Mennäänkö vittu? Kyllä me nyt soudetaan tästä, menee helpomman kautta. Noniin. Soudattaa vaan. Meillä tosta yli vai kannetaan tällä. Hei, nerokas! Se Andreas Tolonen ja Daniel Aholahan teki sillä kun nää sousi. Annat vaan, että me ei olla yhtä lihaksikkaita. Vitusti on liikaa nyt kyllä. Se on tuu. No ei näy mitään kiviä onneksi. Siinä on vaan ehkä
Pitää alkaa limpoamaan. Sitten voidaan varmaan pökkiä. Meitä kyllä korkeammasta päästä on. Aika näppärästi muuten menee tästä. Nätisti virtaa. Näköjään, ja sitten tossa on virta kyllä myötä. Tässä on muuten aika hyvin varmaan ahvena tässä. Näistä katsoo Merikartasta oikeassa. No siis on latauksen katsoa. Mieti, jos nois meidän kikkelit niinku. Shock the fish. Yllätään kala. Shock the mussel. Ota varovasti. Vedestä tulee jo kala kiinni. No käännyt ympäri. Säkähdyksellä selvin, ota varovasti. Se tuli kyllä nyt niin suoraan, että no niin onko sen painoa. Lisäpainot joku laittanut. Puhi vittu. Hyvä kun kerkesin niinku mitään tekemäänkään. Louki onneksi ne jää tonne sun houseen sisällä. Mitä vittu? Tosi ikävä kommentti. Oliko tää hyvä Hyi saatana. Eilenkin tuli se vitu extended release siinä. Semmosia huumeita on kun tulee silleen. Family Guyssa toi Chris Griffin käyttää hierusteroideja. Se vai? Niin käyttää joo, et se on aina valmiina. One in the chamber. Megillä oli mahdollisuus, mutta Megi ei käyttänyt. Sen takia se ei pelaa. Shut up, Meg. Heitäs pari kompiasta, niin tulee hyvempi mieli. Hyvempi mieli kun selvitän tätä hoppua täällä. No sit jos on no laiskuna, se varmaan haltu. Tarviiko haava? On haava. Kato haava. Piru. Tää on hyvä kokoinen. On perus. Tommonen ruokakalan kokoinen. Ehkä täällä onkin jotain liikennettä. Haluatko ottaa irti vai alas mä räplä? Se on siellä päässä. Otanko mä irti? Ota vaan. Vai pitääkö ottaa kalakuva? Haluatko kalakuvaa? Ota haavi, ota haavi. Siinä on haavimies keskellä. Vittu. Laitat myöhemmille. Mitenkö vitusti eniten kiinni? No ei ookaan. No mitä sit hanskoi tarvit? Ei voi olla. Vittu, me ollaan täällä joku 3 tuntia oltu ja aika kala ja ei vittu voi. Kiitos. Oi! Mikä on pistearvostelu? Tää voi legit olla mun enkka jopa. Vittu kun pitää ympärillä tuo vittu. Kertaa. Ei Ota se kampi sieltä. Siimaa. Digiamatöörien liittokokous. Onko riski?
On komia. On kyllä komia. Vähän kokoinen. Päästetään kaveri takaisin uimaan niin sanotusti. Siis miten vitussa sä sait sen jiki siihen kiinni? Vittu me ollaan kyllä amatööreissä. Sä oot yksi kala ja me ollaan näin vitu solmus. Siis se paskiainen puras multa pyrstö. Tää on vittu toukka nyt. Ei siis juman vitun lauta. Miten voi vetää noin vituralle? No. Ei vittu! Aavi mies trippas niin vituasti kyllä. Vittu nyt lähtee. Vittu Et seuraavaksi niinku syömäilee vai? Niin mun puolesta. Ei tästä. Mulla alkaa olla nälkä. No, mulla ei. Se ei kelvannut ruokaa. On se kumma. Kyllä se pärjää, mutta niin vittu hiljaa, kumminkin siinä menee aikaa kun ruokaakin laittaa. Niin no teillä menee, niin joo. Täyssementti. Vittu, että on kyllä yksi kala. Tää on ankeeta ollut. Näin kuin kaikkea. Siellä on shadiä. Mulla on tämmönen blade. Käveetillä on. Jigarnu. Jigarnu. Kyllä. Ai vittu. Se on mikään. Muisa. Sitten päädystä. Niin kato vaan. Nyt oli kyllä paskasta osuma. No vittu. Tiedät sen siimaa siitä alta. Tai tää just. Joo vittu. Pitääkö opettaa? No, eikä sitä verikon käyttää voisi opettaa. Tai haavi. Oppia siitä. Oikein oppinen otellaan siitä. Ikinä saa kallaa, niin ikinä voi opetella noita oppeja. Oikeesti. No niin, tultiin lounastauolle. Tunnelmat ovat ihan katossa. Veeti sai yhden HE ja muilla on tullut muutama paha mieli. Sitten Päivän sapuska. ranskislainen ja öljy ja kana maasta. No säikyttää kalat pois noita linnut. Mutta vähän tonne päin. Tuolla samassa paikassa on tullut 2 heittoa. Niin kuin opa! Iso kala. Vittu tuntuu ainakin ihan siltä. Alkoo. No on se. Ihan siedettävä. Laiska paska. Ympäri tuo paska. Vittu, siitä.
vähintään selkäri ihan mennyt. 5 kertaa tollaan. Mä uskon. On muuten pullee vittu kaveri. Nyt mä otetaan muuten paino tästä. Mennään irrota perkeleet kovasta. Ota sitä haaviin niin saadaan punnittua helpoita. Oikeesti. Katsotaan se. No eihän se nyt paljon paina. 2 kiloa. Oivallinen ruokakala se olisi. Hyvä järkäinen. No pullee jo. Ottakaa nyt joku perkele kalakuvaakin vielä. Se on läski. Tuo on pikkasen lähemmästä kalaa. Ja I respect fish. Come on! Pistätte auki. Oliko toi 2 pointsia? Toi on vahva kakkonen. Vahva kakkonen. Vainos. Mitä oli läskihauki? Läskipelle. Uttipeli on löytynyt kyllä nyt sitten. Joo. Millä se oli? Apukarsi ja Enhunter. Nyt mä sanoin, että reissun niinku yksi tavoite, että kaikki on saanut kalaa. No voi no. Silti se oli. Ja se kikkeliä isompi oli. Ehkä. Kyllä oota, että ahventa ei oo nähnyt. No tuntuu siltä. On se. Mikä kampake on? 0 kärrikkeä. Voiko sanoa vielä sitten? No ei tiedä joo. Tääkin tulee ihan vittu samalla tavalla kuin tuo äsken. Onks pakkaa? Pakkaa se haloo. Pakkaa! Miss kohtaa? Koska se on veneen vieressä nyt taas katsotaan. Onpa laihelieni verrattuna tähän äskeiseen pötköön. Kääntyvä pää. Pieni. On kaunis. On kauniit värit. Saako lisää pisteitä? Onko kameramies valmiina? On sillä muutamus kyllä. Köjön! Et lähde! Tarvitse sylittää. No eikö se ollut idiotismista pitänyt olla, että kalalla läppästään päähän? Brolla. Siitä. Sehän lähtee taas sekä. Hyi sootana. Mäikä. Vitustis mäikä. Oikein pienempi kuin se muu. Eikä ole. Isompi se on kuin sinun. Mites nyt kävi? Kävi erittäin heikosti itse asiassa. Kalapaten. Joo. Niko vei voiton. Voittaja siinä. Täten julistan Nikos Mäntsän voittajaksi. Ole hyvä. Lokalahden osakilpailu. Kyllä.